Vettebox-video on nyt hieman myöhässä, eli nyt tässä olisi tarkoitus katsoa tämä heinäkuun Vetteboksi. Ja syy, miksi tämä on myöhässä, on sen takia, että sain tämän just ennen sitä meidän Itävallan reissua, joten se videon kuvaaminen sitten vähän jäi. Olen katsonut tämän sisällön kyllä etukäteen, mutta en oikeastaan enää muista, mitä täällä on, joten katsotaan vähän yhdessä, että mitä kaikkea heinäkuun Vetteboksi sisälti. Eli tässä näette nyt ihan ensin, täällä on taas tää lippulappunen ja tältä näyttää sisältö näin ensisilmäykseltä. Täällä on aika paljon kaikkea, joten katsotaan. Ensimmäisenä mulle tulee täältä tämmönen Bodyboom kahvikuorintanäyte. Tämän näköinen. Ja katsotaan mitä tästä sanotaan. Eli tää on siis tällainen kahvipohjainen vartalon kuorinta. Ja tää koostuu sekoituksesta parasta kahvia ja luonnollisia raaka-aineita, jotka tekevät ihosta kauniin, kosteutetun ja sileän. Kahvikuorinta taistelee selluliittejä ja venymäarpia vastaan. Tasoittaa epätasaista ihonsävyä ja ehkäisee ihon ennenaikaista ikääntymistä. Ja tää on näköjään kookos. Näitä on itse asiassa näin näitä Sokoksella nyt. Olikohan eilen, kun kävin siellä, niin näitä oli kaikkea eri juttuja ja siis niinku eri tuoksuja. Mutta näissä oli kaikissa kyllä semmoinen tosi kahvipohjainen tuoksu. Mielenkiinnosta lähden kokeilemaan. En ole ikinä käyttänyt vielä kahvikuorintoja. Mulla on itse asiassa tuossa toinenkin kahvikuorinta vielä testissä, joten pääsee nyt sitten kokeilemaan, että kumpi näistä olisi sitten parempi. Kookoksen tuoksu ei ole ehkä mun semmoinen lempparituoksu valitettavasti, mutta täytyyhän sitä tietysti kokeilla, että miltä tää vaikuttaa. Tää pakkaus on musta kiva, kun tää on tällainen niinku pahvi. Vähän niinku pahvi tai tämmönen paperipussi, niin se on tosi mielenkiintoista. Katsotaan, tää on varmaan ihan uusi tää Bodyboom nyt Suomessa. En oo ainakaan silleen aikaisemmin hirveästi nähnyt missään. Sitten täällä on pari näytettä. Täältä löytyy Respos Soothing Hydration Lotion. Eli tää on niinku vartalovoidetta. Ja sitten löytyy Lantsalta shampoo- ja hoitoainenäyte. Nämä näytteet on yleensä tosi näppäriä ottaa matkalle mukaan, koska näistä riittää just silleen yhteen kertaan, että jos on vaikka viikonloppureissulla. Muuten mulla ei oikeastaan näytteitä tule hirveästi käytettyä, mutta just jossain reissussa ne on kyllä tosi käteviä. No, sitten täällä on hammastahna, eli Pepsodentin White Now hammastahna. Ja hammastahnoja on tullut aika paljon Vetteboksissa aikoinaan, joten tää nyt ei sinänsä oo mikään sellainen niinku wow, siistii uusi tuote, mutta hei, ainahan niinku hammastahnaa menee. Ja tää on joku ilmeisesti valkaiseva Pepsodentin hammastahna. Itse en käytä Pepsodentin hammastahnoja, koska käytän vaan Sensodynea, koska se on vihloville hampaille, joten tää luultavasti kyllä lähtee sitten eteenpäin tai sitten menee Mr. Clone käyttöön. Katsotaan vielä, mitä tästä sanotaan. Eli tää on semmoista sinistä hammastahnaa ja mulla on ollut niitä sinisiä hammastahnaa näytteitä. Ne on todella rasittavia, koska niistä jää sen niitä sinisiä tahroja altaaseen. Ja se on ihan kauheeta siivota sitä sotkua, koska se sininen väri tarttuu ihan joka paikkaan. Joten ei ehkä tule meille käyttöön. Tän hinta on 4,70 ja tää on täyskokoinen tuote. Sitten täältä löytyy Herpina deodorantti. Silloin aikaisemmin tuli se Palmoliven deodorantti, se on mulla nyt niinku työpaikalla varadödönä. Joten ehkä tääkin menee sit sinne, koska mulla on kuitenkin tietyt deodorantit, mitä käytän. Ja tän hinta on 2,20, ja tässä sanotaan, että tää on 48 tunnin suoja. En kyllä itse yleensä ole 48 tuntia käymättä välillä suihkussa. Katsotaan, miltä tää tuoksuu. Tässä on hyvin semmonen aika pehmeä tuoksu. Semmonen ehkä vähän semmonen vanhahtavan naisen oloinen tuoksu. Eli siis vähän semmonen mummomainen tuoksu, mutta siis oikeastaan ihan hyvä tuoksu, että ei ollut mikään semmonen tosi ärtsy. Sitten täältä löytyy Lumene lähde, Arctic Spring Water, Water Enriched Facial Mist, eli siis kasvosuihke. Ja tästä olin oikeastaan tosi innossani silloin, kun tän ekana niin kun pongasin täältä.
Mutta valitettavasti tämä sisältää akrylaatteja, joten ei tule mun käyttöön. Ja tämä on siis kosteuttava ja raikastava kasvosuihke. Tämä on täyskokoinen ja hinta on 19,90. Ja tämä on tarkoitus suikuttaa kasvoille aamulla ja illalla ennen kasvovoidetta. Tai sitten meikin päälle päivän mittaan niin kuin raikastamaan. Katsotaan millainen tuoksu tässä on. Tässä on aika semmonen aika raikas tuoksu. Vähän semmonen parfyymimainen kuitenkin. Et ei ollut ihan ehkä sellainen tuoksu, mitä odotin. Olisin ehkä odottanut, että olisi ollut vähän sellainen raikkaampi tuoksu. Mutta ei tää pahalta tuoksu. Mutta aika voimakas tuoksu kuitenkin. Katsotaan sitten, kuka on tämän sitten seuraava omistaja. Mutta tämä ei joka tapauksessa mun käyttöön. Tämä ei tule sen akrylaattien takia. No sitten täällä on Essensen keeli kynsilakka. Ja tämän hinta on euro 99. Ja tämä on niinku keelimäinen koostumus. Nämä on muistaakseni tosi hyviä nämä Essensen kynsilakat. Joten sinänsä tämä on niinku tosi hyvä niinku tuotteena. Väri on vähän tällainen niinku, ehkä syksyinen sävy. Et ei ole ehkä ihan semmoinen kesäsävy, koska itse pidän ainakin kesäsävynä yleensä semmoisia aika kirkkaita sävyjä. Ja mulla itsellä tulee aika vähän käytettyä kynsilakkaa, koska en pysty käyttämään sitä kuin tälleen loma-aikana. Mutta kuitenkin ihan kiva tuote mun mielestä, Essensen kynsilakka. No sit täällä on Garnierin miselivettä. Ja tää on tämmönen niinku matkakoko. Ja tässä on 125 milliä. Ja tän hinta on 3,95. Ja tämähän nyt on siis se legendaarinen miselivesi, mistä koko tää miselivesipuumi lähti. Eli tää Garnier. Ja tää on mun mielestä ollut yksi parhaista miselivesistä, joten tosi kiva, että tätä tuli nyt tämmönen pikkunen purkki, mikä on tosi näppärä ottaen sinäkin matkalle mukaan. Miselivettä mulla tulee nykyisin käytetty enemmänkin niin kuin meikkauksen aikana, kun puhistan sitten ylimääräisiä juttuja. Et ei ehkä silleen enää niin kuin ihon puhistuksessa. Et ainut milloin käyttäisin ihon puhistuksessa olisi sitten ehkä, jos niinku, haluaa vaikka niinku poistaa meikkiä ennen kuin menen sitten varsinaisesti puhistamaan kasvot. Mutta tämä oli kans mun mielestä tosi kiva tuote. No sitten täällä on vielä viimeisenä ilmeisesti tuoksunäyte. Elikkä tää on tämmönen Narcisco Rodriguez tuoksu. Ja no, tuoksunäytteet on vähän aina semmoinen kaksipiippunen juttu, koska aika vähän käytän tuoksuja, mutta tykkään näistä, missä on tää tämmönen niinku pumppumekanismi, että ne ei ole niin semmosia avattavia pulloja. En uskalla suihkauttaa tätä nyt, jos tää ei olekaan hyvän tuoksusta. Toivottavasti se on, mutta en usko, että tulee mulla kuitenkaan käyttöön. Kaiken kaikkiaan mun mielestä tämä boksi oli ihan kiva. Mutta tässä oli aika paljon sellaista niin kuin toistoa, että hammastahnaa ja deodoranttia ja semmoista kynsilakkaa. Että toi kahvikuorinta oli mun mielestä tosi kiva, koska tää on sellainen niin kuin uusi juttu, että vähän uutuustuotetta. Mutta sit oikeastaan niin kuin toi deodorantti ja hammastahna ja sit toi miselivesi, niin ne on kaikki semmosia niin kuin, juttuja, mitkä kiertää uudestaan ja uudestaan näissä pettebokseissa tai aikaisemmin lippoksissa. Mut mun mielestä tosi kiva boksi, että semmonen hyvin semmoista niin kuin käytännöllistä tuotetta oli tässä mukana. Ja tää oli itse mun viimeinen boksi nyt, mitä oon tilannut. Ja toistaiseksi nyt en aio jatkaa mun Pettebox-tilausta. Mulla on vähän toisia suunnitelmia tämmösen kuukausiboksin suhteen. Ja oonkin tilannut mun ensimmäisen BoxyCharm-boksin tuolta Amerikasta. Joten katsotaan tämän kuun boksia. En enää saanut, joten mahdollisesti sitten ton ensi kuun boksin. Toivottavasti ainakin. Mun mielestä Pettebox on ollut niin kuin tosi kiva boksi siinä mielessä, että sieltä tulee paljon sellaista kosmetiikkaa, mitä mulla ei ehkä itsellä tulisi ostettua. Mutta oon huomannut, että monesti kun se boksi tulee, niin sit se sisältö vähän niin kuin vaan jää oottamaan sitä, että jossain vaiheessa otan sen käyttöön. Ja sieltä on tullut todella paljon sellaista tuotetta, mitä en ole pystynyt käyttämään. Niin mieluummin sitten panostan johonkin toiseen ja kokeilen nyt sitä BoxyCharmia. Sieltä tulisi kuitenkin tällaisia niin kuin amerikkalaisia merkkejä ja vähän sellaisia niin kuin erilaisia juttuja.
Ja vaikka se tuleekin niinku kalliimmaksi, koska se pitää tilata Shipiton kautta, mistä pitää vielä sit maksaa erikseen postikulut, niin silti mitä on katsonut, niin sen sisältö on kuitenkin niinku paljon arvokkaampi, että se silti olisi kannattavampaa. Joten luultavasti seuraava unboxing-video onkin sitten, on sitten sen boksisormin avaamista. Toivottavasti ainakin ihan tosi kovalla jännityksellä ainakin itse oottelen sitä. Tää nyt oli tällainen tosi nopea vilkaisu heinäkuun Pette-boksiin. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja laittakaa kommenttia ja peukkuu tulemaan, niin nähdään taas. Moi moi!